märkää, mämmäsaita, märkää, mämmäsaita. Morjesta. Mun mielestä levy on nyt 6. studiolevy. Ja ensimmäinen ilmestyi 12 vuotta sitten. Miltä se tuntuu, kun kelaat nyt taaksepäin, että 12 vuotta on debyytistä? En mä tiedä. Mun mielestä se on nyt, aika menee vitun nopeasti ja se on upeeta toisaalta. Ja sitten mä tossa nyt kun sanoit, että onko se nyt 6, mä en osaa enää edes laskea, mutta 6. Mä mietin sitä, että kun mä oon joskus sanonut sen, että 10 levyä ja sitten se on, tiedätkö, loppu, niin nyt mä rupesin miettimään, että ei vittu 6, että tämähän tässä on enää kuin 4. Että pitääkö vaihtaa, että 20, niin sitten tää loppuu. Takinkääntö alkaa olla. Mutta siis jos mietit, että kaikki tai mitä tuli viime vuonna, niin jos jatkat samaa tahtia, niin eihän sulla niinku 10. levy enää tässä paljon juuri. Aivan. Ja kun mä oon kuitenkin nyt, niin kuin mitä mä oon, 21 vuotta ja sitten tiedätkö, Lemmy on 167 vuotta vanha, niin mullahan olisi tässä nyt tiedätkö, kuitenkin aikaa aika vitusti. Niin ja sun parei muuttaa. Ehkä tätä, joo, niin mä muutan sen, vaihdetaan. Jos mennään tuohon levyyn, mun mielestä albumi alkaa siis nimiraidalla, jossa on mukana muun muassa mun pitää luntata. Esimerkiksi Jyrki 69, kyllä, Lola Vallinkoski ja Jonne Aaron taisi olla siinä, jotka antaa painavan mielipiteensä sinusta. Niin onko tämä joku statement vai miten sulle tuli mieleen laittaa niin ensimmäiseksi biisiksi tavallaan tällä? No se on mun mielestä semmoinen niin aloitus niin yleensä tälle kaikelle paskalle, että kun aina puhutaan, että no Petri Nygård on sitä ja tota ja tätä ja vittu se sanoo tollaan ja Petri Nygård on paska ja vittu Petri Nygård on nero ja sitä ja tätä ja näin, niin sitten sen takia koko levyn nimi on yleensäkin mun mielestä, koska se on niin kuin periaatteessa koko paska on niin kuin vaan mun mielestä. Elikkä ei sun, eikä teidän, eikä kenenkään munkaan, vaan mun juttu. Elikkä ja siitä nyt tuli sitten niin kuin tavallaan mieleen, että no tehdään levylle intro ja sitten se on niin kuin sitten taas niiden ihmisten mielestä tavallaan, että mitä mieltä ne ihmiset on sitten ja se on vaan niitten mielestä. Elikkä tavallaan mun mielestä, niitten mielestä, mutta että sitten taas koko muu levy on sitten taas niin kuin mun mielestä. Tämä oli hyvin selkeästi se. menikö vaikeiksi? Joo, menee korkeimpaan jotain okay tällaista. Mutta takavuosinahan sä onnistuit suututtamaan muutamia tällaisia reality-julkkiksia tai muita, mutta onko niinku lähiaikoina tullut mitään sellaista julkisuuden henkilöitä enää mitään tuommoista niinku penseitä palautetta tai muuta? Ei, että kyllä me ollaan jääty 2-3 rikossyytteeseen, mikä nyt on, että ei ole mitään sen vakavampaa ollut, eikä niistäkään ole mitään tullut. Ja sitten, että tuommoisia niinku yleisiä muita, jotka nyt ei mene tuonne poliisille rikossyytteeseen asti, niin totta kai mä niitä kuulen ja jopa näen aika paljon, että kyllä mä tiedän, ketkä ei tykkää musta. Yes, pum, pum, Petri puhuu taimaaksi, jos näin vesisängyssä tuun merisairaaksi. Haluun sitä märkää, sitä spesiaalijymyä, eli näytäkö mulle sun vertikaalijymyä. Nyt tietysti maaliskuussa oli joitain yhteiskeikkoja teille ja sitten taisi olla, oliko viime vuonna teitte jotain kimppakeikkoja? Joo. Ja sä kerroit aikaisemmin, muistan, että sä kerroit, että teillä oli jotain källejä, eli mitenkäs se oli tuhrittu, tai toi taustalakana, kun menitte lavalle, niin tipahti. Joo, tai se oli... Eikö se olikin klamydialle teitte? Joo, me aloitettiin se vähän sillä tavalla, että kun oltiin muutamilla festareilla niin kuin samoihin aikoihin ja oliko siinä nyt sillä tavalla, että klamydia oli unohtanut ton niiden taustakankaan, en muista mihinkä se oli, mutta johonkin ja sitten ne pyysi, että tuotteko sen, että kun ollaan siellä seuraavassa mestassa samoihin aikoihin kanssa, että voitteko tuoda sen sitten sinne ja me oltiin, että joo, totta kai tuodaan, että meillä oli keikka sitten myöhemmin siinä ja heitettiin keikkaa ja otettiin mukaan taustakangas siitä ja sitten painettiin siihen semmonen järjettömän kokoinen ripsipiirakka kirkkovenepillu siihen niiden logon keskelle ja sitten rytättiin vaan se koko taustakangas siihen nyt sitten ja eikä sitä nyt sen enempää sitten ole
äijät sieltä töissä miettinyt, vaan sinne pystytetty ja yksi keikka. En muista, missä ne on sitten vetänyt sen keikan, mutta että siellä on äijä kattonut, että mitäs helvettiä täällä nyt tapahtuu, että meillä on tämmöinen hirveä pillu tässä meidän logon keskellä. Ja silloin tein tuota blogia ja siitähän mä nyt sitten, että ilmoitin, että joo, että uusia biisejä on tulossa, että niitä on tossa nyt läjäpäin, niin ei tarvinnut julkaista edes yhtäkään biisiä vielä niin, että sitten alkoi jo niin kuin kävijämäärät tulee jo aikamoisiksi siellä mun blogissa, että siitähän niin kuin koko comeback tavallaan niin kuin lähti sitten niin kuin tälle levelille, mutta en ikinä olisi uskonut, että täällä nyt ollaan ensimmäisenä vuonna vittu provinssilavalla ja ollaan vittu isoilla festareilla muutenkin ja että loppuun myytyjä keikkoja ja myydään kultaa ja koko selväpäivähässäkkä ja MM-juhlat ja vittu mitä kaikkea tässä nyt on tapahtunutkaan, niin eihän mä nyt ikinä olisi uskonut, että tää nyt tälläin menee. Että siinä mielessä niin ihan nyt näin, että jos nyt, että kun ensimmäisen kerran mokaa, niin mä en periaatteessa mä en itse usko niihin aina niihin toisiin, että se on mun mielestä tosi, saa mennä niin kuin vitun hyvin tai jotenkin joutuu, en mä tiedä, että no jos sä tuut kerran ja sä lähet menee, niin että no mitä vittua, tuleeko se nyt taas uudestaan vai? Niin että kai siinä jotain tarvii olla sitten, että se nyt otetaan, avataan se ovi ja että no vittu okei, tuu nyt sitten. Niin, siinä mielessä, että nyt tää, missä mä oon nytten, niin oonhan mä nyt niin kuin aivan vitun, siis ihan, en mä edes osaa, onnellinen, mitä, en mä, mikä on siitä seuraava niin, vielä, niin, ekstaasissa, aivan. Tai mitä vittua. Vaikka sulla on tommonen roisia, räävitön imago, niin sulla on kuitenkin aika silleen suhteellisen tarkka tommonen, tai sä oot vetänyt aika tarkat rajat tommosen siviilielämän suhteen. Miten tarkasti sä yrität pitää kiinni sitä, että mitä oikeita juttuja sä oikeesti kerrot julkisuuteen ja mitkä on tavallaan tota sun Petri Nykon ammatin puolta? No periaatteessa mun mielestä niin mun mielestä mä oon aika lailla kaiken kertonut. En mä tiedä niin kun, että kaikki mitä multa on kysytty niin kun ihan mun oikeasta elämästä ja mun perheestä ja vittu kaikesta, niin kaikkeen mä vastaan, että mä periaatteessa mitään niinku salaile. Oletko sä katunut mitään, mitä sä oot esimerkiksi jossain aikakausilehdissä perheestä tai muusta? Ei, siis kun sehän onkin, että kun aina haastattelija kysyy, että voidaanko puhua tästä ja voidaanko. Ja mä sanon, että vittu voidaan puhua ihan mistä vaan, että ei mua niinku haittaa. Että puhua voidaan tietenkin niinku ihan mistä vaan. Että tota, ei mulla mitään salattavaa sillain, että tota, et en mä niinku ajattele tota sillain, että tota, mä nyt ei ole mitään semmoista, että ehkä silloin 10 vuotta sitten oli ehkä vähän semmoista enemmän semmoista illuusion luomista ja semmoista salamyhkäisyyttä, mutta että eihän semmoinen nyt saatana tämmöisessä vitun internetti-sukupolvessa ja tämmöisessä internettimaailmassa elämisessä, niin eihän semmoinen ole vittu mahdollista enää, minkään näköinen piilottelu, että tota, että kaikki tietää, minkä näköinen mä oon ja kaikki tietää mun oikean nimen ja kaikki tietää, mitä mä oon tehnyt aikaisemmin ja tai kaikki ja kaikki, mutta että jos ei tiedä, niin KVG, katso vittu Googlesta.